Juu. Pellinen vaihto, ei. Oliko se ihan vaan? Ei no. Se sattui just yhden valokohdalle. Meillä on sen verran heiveröistä tahalla tehty tuo. Valmiiksi pelätty. Siinä sitten ovat Taipaleen lähdössä, eli Rautalahti ja Hokkanen lähtevät sitten tuossa, sanotaan me näin, mä oon nimittänyt aina noita nolla-autoja nimenomaan eräänlaisiksi, eräänasteisiksi puhtaasti kirjoittajiksi, eli he ovat sitten tuo viimeinen linkki, jotka sitten hiovat tuon AT-henkilökunnan vastaavasti sitten myös tuon aikaporukan siellä, eli se on aina semmoinen tilanne, mä itse on aika paljon kanssa autoilun kanssa hääräänyt. Ja muistelen tuossa aikoina, niin kun tuolla EK:lla oltiin hommissa, niin aina kun tuli ensimmäistä kertaa tuo aikakortti käteen, niin siinä hetken aikaa tuli aina mieleen, että eri korttidamma miten toimin ja hyvä, ettei tarvinnut sudenpentujen käsikirjaa hakea siihen aluksi. Eli nuo kaikki nolla-autot ja muut, mitkä tuolla Taipaleella ovat, niin nehän nimenomaan sitten ovat helpottamassa, auttamassa noita henkilökuntaa, joita todella paljon sitten tuolla reitin varrella on. Järjestyksessähän tämä kilpailu on siis 7, eli yksi kappale osakilpailuja tämän jälkeen on jäljellä, eli 17.10. järjestetään sitten Jurva-ralli. Kun vastaavasti tuosta junnujen tämänhetkisestä pistetilanteesta, jos otetaan pikkuisen noita kärkipisteitä, eli kärjessä on tällä hetkellä Antti Seppänen Toyota Starletillaan, hänellä on sitten pisteitä kasassa 47 kappaletta. Toinen sija kuuluu sitten Kim Niemelle, eli hänellä pisteitä 44. Juha Huovisella pisteitä, olisikohan tuo sitten oikea rivi, eli 41. Mika Harjapäällä pisteitä 40. Ari Himasella pisteitä 39. Eero Tuovisella 38. Olli Harkilla 38. Jari Jalosella pisteitä alla ennen tätä kilpailua 37. Sitten vastaavasti Jouko Makkosen pisteet ovat 36. Ja otetaan ja voidaan laskea miehiäkin on sisällä saman verran. Eli Livlenderin Jukka lähtee sitten antamaan kyytiä, sanotaan meidän entiselle imatralaiselle, entinen Karjalan poika, nykyinen savolainen, ja siinä kun on karjalainen ja umpikirro savolainen vierekkäin nolla-autossa, niin ei tiedä kyllä mitä tapahtuu. Eli Kalpio Jouni on sitten tuossa 2-0 autossa kakkospaikalla. Näissä SM-kuvioissa ihan perinteiseen tapaan erittäin vahvasti voimakkaasti Ruotsia ovat olleet Lovira ja samoin sitten yhtiö Tapiola.
Ja sieltähän tuo pääpottikin, eli sarjan palkinnoissa ajatellaan yhteistyökumppanien tuki mahdollistaa menestyvien urheilijoiden palkitsemisen muutoinkin kuin SM-mitaleilla. Sarjassahan jaetaan eteenpäin pyrkivälle urheilijalle stipendi, jonka turvin hän voi paremmin edellytyksin antaa jatkoa varten tarvitsemiaan näyttöjä. Stipendin suuruus on 50 000 markkaa ja se annetaan esitettyjen jatkosuunnitelmien perusteella valintaraadin 10 minuuttia suurin piirtein on aikaa tuohon ensimmäisten varsinaisten kilpailijoiden lähtöön. Niin ainakin noita alkupääautoja tulee sitten tuonne Taipaleelle saattamaan Imatran Inkeri, mikäli mua oikein on informoitu. Elikkä ansioitunut, menestynyt, mukava, viehättävä, hauska ja tai kaikkea tämmöistä tästä valintakriteereinä aina tuossa Imatran Inkeriä valittaessa on. Eli hän tulee sitten saattelemaan ainakin noita kärkipään pareja tosiaan tuonne erittäin rankalle, vaativalle Taipaleelle, joka siis käsittää kaiken kaikkiaan 8 erikoiskoetta. Ja erikoiskoekilometrien pituus oli noin 73 kilometriä, olisikohan ollut 110 tai 120 metriä siihen päälle. Ja tästä kun me nyt ollaan tässä junnuluokassa 4. paikalla pikkuisen kertoilla, eli autourheilussa juniorilisenssin omalla kuljettaja ei välttämättä ole iältään nuori. Ja mäkin itse voisin todistaa siinä mielessä, että mulla on kumminkin, että on noin 40 jo suurin piirtein ollut täynnä ja vielä viime vuonna itse olin junnukisoissa mukana, eli ei ihan niin nuori tarvitse missään nimessä olla. Ja minäkö vanha, se on vaan pelkkä numero. Ensi sijasta hän on harrastuksensa alussa, rallissa kilpailu-uraa, sehän aloitetaan D-junnoista, joista kilpailumenestyksen myötä noustaan sitten tuonne A-junioreiden puolelle, joiden kanssa SM-kisaan nyt tänä päivänä täällä ajetaan. Nousuperusteena käytetään nousupisteitä ja pisteitä saadaan kilpailusta ja niiden määrä riippuu luokkaan osallistuneiden kilpailijoiden määrästä sekä kilpailijan sijoituksesta luokastaan. Parhaimmillaan kilpailija voi noista A-junnuksi 3 kilpailussa. Yleensä tähän kuluu aikaa vuosi toisilta jopa 2. Ja vastauksessa F-ryhmässä hän ja A-ryhmän autoihin sallitut yritystoimet ja muutokset kuvataan auton valmistajan laatimassa luokitustodistuksessa, jotta auto voitaisiin luokitella tulevassa sarjavalmistuksessa ja pienin mahdollinen sarja on 5000 samanlaista autoa. Kun tällä hetkellä sitten tuossa VIP-auto on lähdössä, eli tytölehto on sitten puikoissa tuossa VIP-autossa ja varmasti tulee antamaan sitten Jyskälän näyttöjen perusteella semmoista kovaa kuvaa reipasta kyytiä vippiläisille. Edelleen noista ryhmistä ryhmän ralliauto, sehän on moottorinsa osalta lähes poisjäämisiä myös tapahtunut. Eli peruutuksia aina kaiken aikaa silloin tällöin tulee, eli ollaan tekemisissä tekniikan kanssa ja kaikki yleensä on sitten mahdollista. Pari numero 5. Vastaavasti lähtökorotteella nousemassa kilpailupari numero 6. Ykkösojan paikalla istuu Siksuliin Helsingin urheiluautoilijoita pari numero 8. Juha Yrjälä Raision urheiluautoilijoita edustava 29-vuotias liike Syrjänen, maalausliike Aspegren. Kauklahden autotarvike sekä siivous Merja kuuluvat sitten yhteistyökumppaneihin. Hankirallissa yleiskilpailun 2. luokkavoittoja, Hankorallissa 90 ja 92 sekä Salorallissa 92. Pisteitä SM-pisteitä parilla on alla 18 ja se merkitsee sitä, että sijoitus SM-puolella on 27. On sitten nousemassa Miettinen 24-vuotias auton asentaja. Toyota Corolla 1600 GT:llä pari on lähdössä liikkeelle. Yhteistyökumppanina Automatakkaan varo-osa tuonti. Arto Tiippana osakeyhtiö, Bosch-huolto, Vuoksen akku ja autosähkö, Simpelen autopelti ja maalaus sekä omat rahapussit. Onneksi on rahapussit. Ja menestykset kohdalla Somerallissa, Juntojen SM-luokan 4, Lieksan-rallissa luokan 1, Itä-rallissa luokan 2, yleiskilpailun 10. Yhteistyökumppaneita haetaan lisää ensi kaudeksi. Autossa on paljon tyhjää tilaa ja lähtöpisteitä SM-puolella pojilla alla 5 ja sijoitus on tasamarkka eli 100. Ja Matti edustaa Tapilan urheiluautoa, Timppa vastaavasti Forssan seudun urheiluautoa.
Klaukkala, TV Klaukkala, Rautinen kommandiittiyhtiö muun muassa kuuluvat sitten parin yhteistyökumppaneihin. Jospa se ensi kilpailuun sitten se lamppu löytyisi. Kiittää hän ystävällisesti. Pari numero 9 toittelemassa Ari-Pekka Mälki ja 30 Auto Peltiseppä. Matkan urheiluautoilijoista ja vieressä Arto Tiippara, 36-vuotias liikkeenharjoittaja Toyota Corolla 1600 GT:llä pari on lähdössä liikkeelle. Saimaan vakuutusyhdistys, E-Hatakka osakeyhtiö, Rautjärven osuuspankki, Siitosen kuljetusosakeyhtiö, Arto Tiippana Oy, Kilpiset osakeyhtiö, Automaalaamo. K-väri, mitähän tää mahtaisi olla? Automaalaamo, K-värit kommandiittiyhtiö, luinko oikein? Aha, siinä on J. Mä en osannut kuvitella, että oli hakasulun näköinen, eli JL-värit kommandiittiyhtiö. Ja sitten Automaalit sekä Vuoksen kumiosakeyhtiö yhteistyökumppana 920 jäärallin luokan 1, ryhmän 1, 92 Itä-rallissa luokan 3, 920 Laaksorallissa luokan 2. Ja pojat kertovat tämän vuosi kokemusta 93 Junnu-kuppi ajetaan tosissaan, mikäli rahat riittää, kalusto toimii ja sopivia yhteistyökumppaneita löytyy. Pojat takaavat sen, että kalusto ainakin toimii. Pari numero 2.